Mikaeli, tervetuloa minunkin puolestani. Toimin tosiaan vastuuvalmistelijana tässä esiselvityshankkeessa. Ja olen nyt tässä tosiaan, kuten kansliapäällikkö ministerikin totesivat, eli työ lähti liikkeelle. Heti kun työryhmä pystytettiin, niin ollaan nyt keskitytty siihen, että oltaisiin selvitetty kansainvälistä vertailua. Ja ei olla toki siinä ihan lopussa vielä, mutta päästy alkuun. Ja sen pohjalta nyt sitten esittelen teille. Tässä on otettu eräistä maista malleja, minkä pohjalta sitten ehkä pääsette kiinni siihen ajatukseen, että puhutaan ilmoitusmenettelystä tai omavalvonnasta tai itsesääntelystä, että mitä se saattaisi sitten tarkoittaa. Eli teillähän on siinä kutsun mukana lähetetty materiaali näistä kolmesta vaihtoehtoisesta toimintamallista. Ja siinä viitataan tosiaan tähän nykymenettelyyn, lupamenettelyyn, sitten tähän ilmoitusmenettelyyn ja itsesääntelymenettelyyn. Ja siinä on kuvattu hieman, että mitä ne pitäisivät sisällään. Mutta tämä meidän työ ei ole sidottu niihin malleihin nimenomaisesti, vaan se on niin kuin meillä lähtökohtana. Ja nyt kun työ etenee, niin meidän tietämyksemme myös syvenee näistä, että minkälaisia mahdollisuuksia näissä malleissa on. Ja minkälaiset mallit sitten taas eivät ole, niin kuin kansliapäällikkö sanoi, että soveliaita sitten sellaisena tänne Suomeen. Eli nämä on niitä asioita, mitä tässä selvittelemme. Eli tässä nyt ensimmäisenä on Ruotsin malli ja toinen on Norjan malli, jotka ovat sisällöltään hyvin samantyyppisiä. Eli molemmissa on käytössä tämä niin sanottu omavalvonta- tai itsesääntelymalli, joka tarkoittaa sitä, että viranomainen ei valvo rahankeräyksiä, vaan se on järjestökentän valvomaa ja ohjeistamaa koko rahankeräystoiminta. Tässä on vähän tämmöinen ala-aste kaavio, mutta vähän ajattelin, että selkeyttää tätä esitystä, jos vähän on saatu tänne pallojen muotoon. Eli lähtökohtana on, että lainsäädännön keinoin ei ole rajoitettu sitä ryhmää, ketkä rahankeräyksiä saavat sitten Ruotsissa toimeenpanna. Eli ihan yksityisestä henkilöstä yleishyödyllisiin toimijoihin, järjestökenttään ja sitten ihan yritysmaailman julkisyhteisöt. Eli ei ole minkäänlaisia rajoituksia. Kaikki saavat rahankeräyksiä toimeenpanna. Mutta sitten tämä valvonta ja ohjeistus, ja sitten tämä niin sanottu eettinen ohjeistus, koodisto, miten rahaa kerätään, niin se on kuitenkin sitten tuolla järjestökentällä. Ja se valvonta kohdistuu ainoastaan nimenomaan tähän tällaiseen hyväntekeväisyystyöhön tai yleishyödylliseen toimintaan. Eli nämä yleishyödylliset toimijat, järjestöt sitten rekisteröityvät tänne Svensk Insamlingskontrolleniin, SI:hin. Ja tässä voidaan ajatella, että tämä olisi tietty niin kuin ilmoitusmenettelyn malli periaatteessa. Eli tässä rekisteröidytään sinne ja sitten saadaan tällainen 90 alkuinen tili, joka sitten osoittaa sen, että noudatetaan tämän valvoman järjestö, tämän SI:n antamia ohjeistuksia. Ja tosiaan niitä valvonnan muotoja on vuositilitys, eli vuosittain tänne järjestöön rekisteröityneet toimijat niin toimittamat vuositilityksen ja sitten tällä järjestöllä on käytössään mahdollisuus sitten antaa tämmöisiä julkisia huomautuksia tai lopettaa tilejä, jos näitä ohjeita ei noudateta. Eli siellä on jotain väärinkäytöksiä tai ei toimiteta tilityksiä. Sitten tämä eettinen ohjeistus tulee sitten täältä Freeltä ja heillä on sitten käytössään tämmöinen yhteinen sertifikaatti, eli jos sitoutuu noudattamaan heidän antamia ohjeistuksia, niin sitten voi käyttää tämä sertifikaattia, joka sitten osoittaa sitten lahjoittajille, että on sitoutunut näihin ja noudattaa tiettyä koodistoa. Eli näin yksinkertaisuudessaan on tämä, mitä Ruotsissa toimitaan. No, Norjan malli on hyvin samanlainen. Eli sama ei ole minkäänlaista lainsäädäntöä rahankeräysten toimeenpanemisesta. Kaikki saavat kerätä rahaa. Eli lähdetään taas sieltä ihan yksityisestä henkilöstä, yritysmaailman järjestökenttä yleisöön. Ei ole minkäänlaista lainsäädännön keinoa, mitään rajoituksia. Mutta sama asia. Eli siellä on tämä Insamlingskontrolleni Norja, joka on säätiömuodossa toimiva, jos muistan oikein, niin sinne taas sitten yleishyödylliset toimijat rekisteröityvät. Eli se, että miksi yleishyödylliset toimijat näissä molemmissa mallissa rekisteröityvät, eli se on tämän säätiön itse ohjeistama, että pitää olla tämmöinen vapaaehtoistarkoitus tai hyväntekeväisyystarkoitus näillä keräyksillä, että voidaan rekisteröityä.
Ja siellä on sitten vähän samantyyppisiä, eli täällä on tämä sertifikaatti sitten ihan saa tältä tämän valvovan säätiön toimesta. Heillä on käytössään tämä, siellä on myös nämä tilitykset ja sitten tämmöinen OPS-lista, varoituslista, eli jos on, ei ole noudattanut näitä ohjeistuksia tai ei ole toimittanut tilityksiä, on saanut varoituksia, mutta siitä huolimatta ei ole toiminut sitten tämän säätiön antamien ohjeiden mukaisesti, niin voi joutua tälle varoituslistalle, joka on julkinen lista siellä järjestön tai säätiön sivuilla. Sitten näkee, että ketkä näitä niin sanottuja, no, huonosti toimineita, mutta jotka eivät ole noudattaneet näitä yhteisiä ohjeistuksia. Ja täällä on myös sitten järjestökentällä on toinen toimija, joka antaa niin sanotusti tätä eettistä ohjeistusta, eli sitä, että miten niitä rahankeräyksiä toimeenpannaan, mutta ei sitä itse varojen käyttöä valvo. Se on niin kuin tällä toisella. Ja tosiaan tässä Ruotsin ja Norjan mallissa huomattavan tosiaan se, että se rekisteröityminen on vapaaehtoista. Eli kun ei laissa säädetä, että on pakko rekisteröityä, niin tässä on enemmän tämmöinen niin kuin porkkana, eli siitä tulee näille niin kuin tiettyjä hyötyjä, eli juuri sen yhteisen sertifikaatin käyttäminen ja luottamus sinne yleisöön kohden, millä sitä sitten niin kuin kannustetaan sitä rekisteröitymistä. Mutta tässä vaiheessa tietysti, että olemme tässä työssä vielä aika alkumetreillä, eli tässä tietysti en pysty niin syvällisesti vielä kertomaan, mutta näin niin kuin raaka ajatuksena, että näin nämä mallit toimivat. No sitten Tanskan malli, mihin kanssapäätkö viittasi, että meillä oli viime hallituskaudella tämä ilmoitusmenettely, joka hieman nojasi johonkin, niin esimerkiksi tässä Tanskassa on sitten tämä ihan niin sanottu ilmoitusmenettely käytössä. Ja täällä tosiaan valvonta on viranomaisen hallussa. Eli Tanskassa on 2014 ollut nyt lainmuutos, jossa on perustettu tällainen uusi valvova elin, keräyslautakunta, eli aikaisemmin tämä ilmoitus tehtiin poliisille, paikallispoliisille, mutta nyt lailla on perustettu tämmöinen uusi keräyslautakunta, jolle sitten näitä ilmoituksia tehdään. Ja periaatteessa myös kaikki saavat kerätä, mutta siellä on oikeushenkilövaatimus, eli se, että voi tehdä tämän ilmoituksen, ja itse laissakin säädetään siellä, että ketkä sitten rahaa voivat kerätä, niin periaatteessa kuka tahansa, mutta täytyy olla rekisteröitynyt. Pitää olla oikeushenkilön muodossa toimiva, niin silloin nämä yksittäiset kansalaiset esimerkiksi jäävät sieltä, tai nämä rekisteröimättömässä muodossa toimivat, niin eivät voi keräyksiä toimeenpanna. Ja täällä on sitten tämä pääsääntö on se, että ilmoitus tehdään viimeistään 2 viikkoa ennen keräyksen aloittamista tänne keräyslautakunnalle, mutta sitten on tämmöinen poikkeusmenettely, eli yleishyödylliset toimijat, jotka on verottaja ikään kuin tunnustanut, että on tämmöinen yleishyödyllinen toimintoja, ovat saaneet tämmöisen verovähennysoikeuden, eli se on tunnistettu, niin he voivat sitten etukäteis tämmöisellä ilmoituksella tai rekisteröitymisellä niin saada suostumuksen, että sitten kun rahankeräys tulee aloittaa, niin se voidaan aloittaa ilman sitä 2 viikkoa ennen tehtävää ilmoitusta. Ja täällä sitten tietysti tapahtuu jotain, eli kun se ilmoitus tehdään, niin siinä ei vaan ilmoiteta, että nyt ruvetaan keräämään rahaa, vaan siinä ilmoitetaan, että mihin tarkoitukseen, eli kerrotaan siitä keräyksestä ja myös siitä, että millä keinoin sitä tehdään. Ja täällä sitä sitten prosessoidaan. Ja tätä me selvitämme nyt sitten tietysti vähän tarkemmin, että miten sitä ilmoitusta käsitellään, eli mikä se sitten todellisuudessa on se ilmoitusmenettelyn sisältö. Ja siellä on myös sitten tämä niin sanottu jälkikäteinen valvonta, eli tilitys, ja sitten tämä keräyslautakunta tekee poliisin kanssa yhteistyötä, että ilmoittaa näistä rikkomuksista niin, että sitten ohjataan ihan rikosprosessiin näitä vilpillisiä tapauksia. Ja sitten myös Tanskassa on tämä eettistä ohjeistusta, on tämä järjestökentän toimija, Iso Bru, joka on sitten siellä toimii näissä eettisissä asioissa. No sitten on vielä tämä Iso-Britannian malli, joka on hieman sekava, ja se meni vielä sekavammaksi, kun tämä meidän kone poisti täältä tiettyjä merkintöjä, mutta yritän tätä teille avata hieman. Eli kyseessä on siis tosiaan tämmöinen niin sanottu sekamalli, eli täällä viranomainen sekä järjestökenttä valvoo. Eli täällä tosiaan ei ole minkäänlaisia rajoituksia siitä, että kuka saa kerätä, ihan kaikilla on oikeus. Viranomaisena toimii tämä Charity Commission, eli tänne tehdään sitten
tänne niin kuin rekisteröidytään, mutta tämä koskee nyt taas sitten vain yleishyödyllisiä toimijoita. Eli muut sitten yrityskenttä, yleishyödylliset, julkisyhteisöt, niin katsottu, että ikään kuin vastuut toteutuvat muuta kautta, valvonta toteutuu muulla tavalla, niin he eivät tänne Charity Commissioniin sitten rekisteröidy. No sitten jos on katu- tai ovelta ovelle keräyksiä, niin poliisilta kuitenkin haetaan sitten erillistä lupaa sitä kautta. Sitten on tämmöinen tämä FRSP, mistä tämä lyhenne tulikaan, mutta tämä on järjestökentällä toimiva, joka valvoo sitten enemmän ehkä tämmöisissä eettisissä kysymyksissä, eli ottaa vastaan nimenomaan tämmöisistä epäeettisistä keräystavoista ja muista valituksia vastaan. Ja sitten tässä on nyt Isossa-Britanniassa ollut nyt 2013-2014 vähän muutoksia lainsäädännössä ja myös täällä ihan näiden toimijoiden kesken, eli tänne on perustettu sitten vielä ihan uusia toimijoita, joista yksi on tämä Fundraising Regulator, joka on myös järjestökentällä toimiva, joka sitten antaa ohjeistusta, mutta myös valvoo. Eli niin kuin näin yksinkertaisesti otettuna, tämä on aika niin kuin hankala. Siellä on paljon toimijoita ja päällekkäisiä toimintoja, että tämä ei ole ehkä se niin kuin helpoin, mistä lähteä peilaamaan. Mutta nyt esimerkkinä tähän näin, että näitä malleja on useita, mutta että tietyt niin kuin toiminnot niissä toistuvat näissä kaikissa. Eli näitä nyt yritämme sitten selvitellä tietysti tarkemmin ja miettiä, miten ne palaset niin kuin on yhteensovitettavissa ja mikä sitten voisi tänne Suomeen sopia. Ja näin. Hyvä. Mutta tämä niin kuin tähän alustukseksi, niin jos näistä tulee sitten kommentoitavaa, niin voi varmaan ottaa niihin sitten niihin yhteisiin keskustelukokonaisuuksiin, että edetään nyt näihin puheenvuoroihin, niin laitanko mä tänne? Se voi sieltä ottaa jo. Kiitos Sinia. Tämä oli siis teille lisäherätteeksi nyt tulevalle keskustelulle. Ja sitten aloitamme teidän etukäteen varatuista puheenvuoroista. Ja kunkin näiden puheenvuoron jälkeen niin on mahdollista sitten käydä tämmöinen lyhyt keskustelu aina kuhunkin puheenvuoroon liittyen. Toki niihin voidaan sitten vielä palatakin, mutta ja ensimmäisenä puheenvuoropyynnön ja avaajana tulee ammatin